Joka ikinen lapsi huutaa samaan aikaan. Sylkee, potkii, puree. Mä haluan antaa perheille työkaluja ja menetelmiä, jotta arjen rakenteet saadaan selkeimmiksi. Näni tulee! Mä ajattelin, että se turhautumisen määrä olisi paljon suurempaa. Mutta tässä tapahtuikin päinvastoin. Nythän meillä on todella rento lapsi. Selvästi huomaa, että lapset niin kuin nauttii siitä, että me ollaan ne pomot. Tässä on niin paljon hyvää tässä teidän perheessä, että nyt ei anneta sen kadota. Supernäni Suomi. Tiistaisin 9. 4. helmikuuta alkaen. Maikkarilla, MTV-palvelussa ja C-moressa.